Minusta on monta semmoista erittäin mielenkiintoista, josta kun väittäisin, että jos on eväitä ihan semmoinen kansainväliseenkin huippuosaamiseen. Ja ensimmäinen on nimenomaan oikeastaan tämän kampusajattelu, siis mitä yliopistokampukset on perimmiltään. Ja siellä on hirveästi erilaisia ilmiöitä meneillään. Mitenkä meidän täytyy uudistaa ikään kuin tämmöistä kiinteistökehittämistä, että me osataan vastata niihin haasteisiin. Ja tämän tutkimuksen yhteydessä niin tämä ymmärrys on lisääntynyt aivan dramaattisesti. Mehän ollaan kampukset nähty tavallaan tämmöisenä erillisenä pyhänä maalla, Holy Land, sinne ei markkinavoimat saa tulla, sinne ei palvelut saa tulla. Me ollaan nyt voimakkaasti avaamassa kampuksia ja mitenkä tämä kampukset ikään kuin integroituu tähän kaupunkirakenteeseen sillä tavalla, että niiden alueellinen yhteiskunnallinen vaikuttavuus olisi mahdollisimman suuri ja se on ihan erinäköinen kuin tämä nykyinen yliopistokampusajattelu. Ja siihen me haetaan nyt Euroopan laajuista koalitiota, jolla me lähdettäisiin niitä asioita viemään. Ja kun me ruvettiin miettimään, että miten me opimme, niin me huomattiin, että kaikki kampukset, kaikki oppimisympäristöt on oikeastaan suunniteltu opetusympäristöiksi, ei oppimisympäristöön. Missä me opimme? Me opitaan ihan muualla kuin niissä luentosaleissa ja muualla. Meidän pitäisi muuttaa meidän opetusympäristöjä paljon osallistavammaksi ja aktiivisemmaksi. Sitten me havaittiin, että me voidaan, kaikki meidän tilat voi olla oppimisympäristöjä. Toinen semmoinen asia, joka on ollut minusta hauska asia, on ollut tämä kokeilukulttuuri ylipäätänsä. Siis esimerkiksi me panostetaan vuositasolla noin 900 000 euroa tavallaan tämmöisen interventioihin. Ja ikään kuin semmoista kokeilukulttuuria, jos me katsotaan, että pelittääkö tämä, toimiiko tämä, ja vasta sen jälkeen, kun se on evidenssiä siitä, että tämä pelittää, niin sitä otetaan käyttöön. Ja tämä on mun mielestä ollut äärimmäisen arvokasta, uuden tyyppistä tavallaan semmoista tutkimus- ja kehitystoimintaa, mitä ei ole aikaisemmin ollut. Sitten kolmas ulottuvuus on tämmöinen yhteiskehittäminen käyttäjien kanssa. Silloin kun me käyttäjien kanssa suunnitellaan jotakin, me pystytään heidän kanssaan päättämään, mikä näistä uusista ideoista on arvokkainta. Me tiedät, että nämä on ne, jotka kantaa eniten arvoa, ja nämä on ne, jotka kantaa vähiten arvoa. Kun leikataan näistä, me voidaan oikeastaan panostaa näitä, jotka on arvokkaimpia. Ja näissä demoissa, mitä me ollaan tehty, niin me ollaan saatu vähemmällä paljon enemmän. Nyt me mietitään, että miten tätä yhteiskehittämistä täytyisi viedä eteenpäin. Me ollaan huomattu, että se on palvelumuotoilua, se on liiketoiminnan johtamisen kautta voidaan lähestyä sitä, se on arkkitehtuurin näkökulmasta voidaan lähestyä sitä, rakennuttajakoulutuksen näkökulmasta voidaan lähestyä sitä. Haluaisin vielä kyseenalaistaa jopa sen, että mikä on tulevaisuuden rakennus. Me ollaan kehittämässä sellaista ajattelua, että me tehdään rakennus, joka on mahdollisimman kestävä ja mahdollisimman joustava. Ja sitten siinä on sitä toimintaa, mitä siinä on. Ja se toiminta muuttuu. Eli me ei suunnitellakaan sitä ensimmäisessä vaiheessa sitä rakennusta ihan valmiiksi, vaan me tehdään vaan semmoinen raami, joka on mahdollisimman joustava ja mahdollisimman kestävä. Ja silloin kun se suunnitellaan tällä tavalla, niin se koko suunnitteluprosessikin on ihan erinäköinen. Ja se rakennusprosessikin on ihan erinäköinen. Joku asiat on joustavia ja joku asiat on jäykkiä. Mitkä on niitä jäykkiä juttuja, mitkä on niitä joustavia? Me ihmiset ollaan kaikista jäykimpiä.